Radio Rock. Fantastista torstai-iltaa, rakas ystäväni. Tervetuloa iltavuoron pariin. HIM-viikkoa vietetään vielä 2 päivää. Tarkoittaa sitä, että Ville Valon kanssa jutellaan heti tässä ensimmäisellä tunnilla. Aika diipiksi menee nämä ekan tunnin aiheet. Viime yönä Radio Rockin keskiön ensisoitossa oli Soundgardenin uusi albumi King Animal. Ja sehän tarkoittaa sitä, että aina seuraavana päivänä soitamme jokaisen tunnin ensimmäisenä biisinä tuossa järjestyksessä biisin kyseiseltä albumilta. Tällä tunnilla Soundgardenilta soitamme Eyelids Mouth. Tästä lähtee iltavuoro. Radio Rockin iltavuoro. Ja Jussi Kuuskasi. Pekun ysi. Soundgarden, Eyelids Mouth. Kuten sanoin, HIM-viikkoa vietetään vielä 2 päivää. Ville Valon kanssa jutellaan tässä ekalla tunnilla heti tärkeistä asioista. Ensi viikolla mennään Lauralta tutussa lukujärjestyksessä. Minä kuitenkin puikoissa yhä edelleen. Mutta kyllä tänäänkin pureudutaan albumijulkaisuihin, keikkauutisiin ja aionpa uusia jonkun minulle mieleisen DJ-vierailun tuolta Lauran aarteiden kätköistä. Ajattelin vähän kääntyä tuohon Slashin suuntaan ja katsoa, mitä Slash on täällä soitellut Lauran kanssa. Mutta tosiaan HIM-viikko Buried Alive by Love on soittamatta tällä viikolla. Se tulee nyt. Radio Rock. With Temptation in the Middle of the Night. The Darkness tulee jälleen Suomeen. Darknessiltahan tuli kesällä Hot Cakes-levy, joka oli bändin eka levy 8 vuoteen. Sitten ihan hiljattain Darkness veti 2 keikkaa Hartwall Areenalla Lady Gagan lämpärinä. Aika erikoinen yhtälö. Olisin kyllä ehdottomasti mennyt, jos olisin vaan ollut Suomessa itse silloin. Kuunnellaan tähän I Believe in a Thing Called Love, The Darknessilta. Welcome back, boys! Radio Rock. Darkness, I Believe in a Thing Called Love. Ja Darkness todellakin tulossa Suomeen. Darkness esiintyy 19. päivä helmikuuta Tampereen Pakkahuoneella. Ja 20. päivä helmikuuta Helsingin The Sirkuksessa. Liput tulevat myyntiin huomenna. Huomenna siis kipin kapin, luulenpa, että tulee olemaan tuvat täynnä, joten suosittelen olemaan nopeahko noissa lippuostoksissa. Spar Sons and Fallen Onesin jälkeen aletaan jutskaamaan Ville Valon kanssa ja koitetaan kurkistaa vähän Ville Valon elämään, minkälaista on oikeasti asustella. Vaikkapa siellä linnassa, missä hän asustelee. Minkälaista on asua linnan tornissa ja niin, että pihoissa ja puskissa rapisee ja ihmiset fikkareitten ja kameroitten ja videokameroitten kanssa takapihalla. Jutskataan noista Spar Sonsan jälkeen. Jussi, 6-9. Ei kun siis 6-8. Radio Rocki. Spar Sonsa, Fallen Ones. Nyt, hyvät naiset ja herrat, tytöt ja pojat, sitä, mitä me olemme odottaneet, herra Ville Valo. Nyt kun puhutaan lieveilmiöistä, sun elämä on fantastista, upeaa glamööriä ja menestystarina, ja kaikki on hienoa. Niin mitä ajattelet silloin, kun sä heräät aamulla kuselle, nurkis rapisee ja katot, jaha, joku kuva taas postiluukosta mua YouTubeen? Miten helvetistä niinku, sä niinku vedät ton? Mä huudan niille, että teillä on väärä osoite, että Jussi asuu tuo. Onhan toi nyt ihan törkeen friikkiä, mutta ne ihmiset on sun faneja, niin miten sä voit sanoa niinku tässä just nyt julkisesti sua rakastavalle yleisölle ja sille flipanneelle niinku marginaalille, no, jotka seisoo sun pihassa? No, niin kuin sä itse hiffaat, että jos joku on flipannut, niin yleensä ne ei hiffaa, että ne on flipannut. Että eihän se ole kiva. Ihmiset tulee niinku rikkoa yksityisyyssuojaa ja pitää niinku soitella poliisille, kun ihmiset hajottaa sun ikkunoita ja niinku tekee kaikkea tuollaista, mitä itse on sattunut vastaan. Se ei ole mukavaa, mutta sitten pitää muistaa, että ne, yleensä ne ihmiset, jotka sitä tekee, niin ne ei ole niinku ihan täysin niinku ruumiin kartalla. Ruumiin ja mielen kartalla, miten ikinä sä haluat laittaa. Se on vaikea niinku
se on vaikea kiusaa jotain tai sanoa ikäviä asioita jollekin ihmiselle, joka ei ymmärrä, että hänelle ei kaikki hyvin. Mm. Ja sitten toisaalta kuka mä oon sanomaan, että hän veit sulle kaikki hyvin. Mm. Mutta aika easy. Mutta lähinnä niin kuin musta onkin, kyllä mä itse pärjään, että mä en ole mikään ihan snadi kaveri, vaikka tämmönen tikku onkin, mutta mut kiusaaminta se mun mielestä on niinku meiks pieniä niinku meme-frendeillä ja muuta. Mm. Mm. Että se, että ihmiset tulee niinku uhoon ja sanoo, että ne tietää tätä ja tota ja kaikki on niin paljon fiksumpi. Niin mun mielestä se on niinku ikävää, se on tarpeetonta ja se, että et, jos me tehdään musiikkia, niin eikö se olisi nyt ihan se, että jos sulla on oma niinku hima, oma rauha, mahdollisesti oma rakas, niin eikö se on niinku, eikö se on niinku oma juttu? Aivan. Eikä silleen, niin kuin, että jos sä niin kuin niität jonkun etyheinää, niin sit yhtäkkiä sun musa on niin kuin ihan perseestä. Mikä on mun sieltäkin vähän niin kuin epäilyttävä. Mm. Silleen, että toi snare saunas viiton paljon paremmin ennen kuin mä tiesin, että sä oot painanut tota. Pensä mä meinaan, siis niin kuin, tässä järjettäviä, niin kuin, missä ei mitään, niin kuin, ei mitään järkeä. Sulla on vaan toi semmoisia sfääreissä. Mä oon kysynyt sunulta ystävänä jo 10 vuotta sitten, kun itse äimänä, jos joku yksi friikki on vähän sekasi. Mm. Ja kun sulla on niitä puoli maapalloa, joka helvetin kolkas. Jos kuulijoille voi sen verran puhua sun kotioloista, että ekan kerran, kun mä oon ollut sun luona 10 vuotta sitten kylässä, niin sun ikkunat oli kaikki jätessäkin teipattu, koska sun naapurit zoomas sua kiikareilla tuossa Fredalla. Joo, se seuraava hima... Niin sulla oli palotikkaat sahattu sen taloyhtiön toimesta, koska ettei jengi pääse kipuilemaan. Ja nyt sä asut vittu linnassa. No tornissa. Kuka ei? Siis oikeesti. No joo. Mm. Mut aika pokkana sit on vedät. Eikö ole koskaan ollut semmonen, että nyt saa riittää, että antaa olla tää paska? Semmonen fiilis. Antaa olla minkä? Tänne ettei jaksa niinku näitä niinku... Tämmöisiä asioita, että sulla on niinku tyypit kiikareilla sun niinku postiluukuissa. No, mutta jos sä mietit niitä hyviä asioita, mitä tästä koetuu, niin kyllä se mun vaaka menee niinku sille puolelle, että kantsuu tähän. Okei. No niin. Ei se ole mitään. Niinku, et, se oli vain, oliko viime vuonna, mikä oli tosi niinku, ikävä oli se, että joku, siis mä en tiedä kuka, mä en itse harrasta tätä Facebook-systeemiä ja näitä tämmöisiä, mitä ne on sosiaalisia medioita, mutta joku oli niin hyvin vakuuttanut itsensä olevan minä, että mulle Etelä-Afrikasta tuli yksi, oliko se Itä-Euroopasta tuli pari mimmiä. Kaikki tuli niin kuin mun himan ovelle kolkuttaa sanoa, että meillä on suhde. Mm. Ja mä olen ihmettänyt, kun mä kelasin, että yksi ihminen, että okei, nyt on jotain hätää, mutta sitten niin kuin ihan samat läpät jatkuu moneen kertaan. Ja paras oli se, että mä kerran menin ulos, mä katsoin talvella, että kun on hirveästi lunta, mä katsoin, että kuka helvetti heiluu niin tuommoisen fikkarin kanssa takapihalla. Sitten oli se Mimmi, joka oli puhelimessa, sitten mä olin niin kuin silleen, että, mitä helvetti sä teet täällä? Sitten Mimmi sanoi, että mä puhun sunkaan puhelimessa. Sitten mä olin silleen, että et sä puhu munkaan puhelimessa, näet mulle puhelinta. Eli siellä on joku, joka niin kuin oli esittäytynyt meitsiksi. Jotenkin sanonut, että nyt tää niin kuin romanttinen juttu on se, että sä tuut niin kuin 3 yöllä niin kuin joku takaportin kautta kiipeä johonkin. Ja sitten se juttuhan on siinä, niin kuin, että ei mua niin kuin ärsytä ne niin kuin leidit laisinkaan. Mm. Se on musta vaan hirveän ikävää, että joku viitti käyttää niin kuin ihmisiä hyväkseen tuolla tavalla. Niin kuin leikkii tavallaan jengin tunteella tai mitä vaan, miten se haluaa laittaa. Se oli yksi erikoisimpia juttuja, niin kuin toi, se joku Facebook jotain, en tiedä mikä se oli. Systeemi, mutta se oli ikävää. Sitten mä katsoin, siinä muutama tyyppi oli hirveän nasto, ja mun meni niin kuin muutama hetki, mä tapasin muutaman tyypin siinä ovelmaan silleen, että en mä ole kirjoittanut sulle mitään, koska ei massia. Jengi ei eikä uskonut, alkoi pillittää, alkoi raivoa ja lähti liitää, okei. Okay. Sitten meni niin kuin 3 tyyppiä, niin sitten niin yhtäkkiä yksi alkoi kertoa mulle silleen, niin kuin, että niin, että mä oon ollut niin kuin X, ja tää on tullut tästä ja tästä e-mailista, ja mä oon ollut tästä ja tätä yhteydessä, niin kuin mä olin silleen, että aha. Okei, että on kiinnostavaa, että ei mulla ole mitään tietoa niin kuin tämän suhteen. Mä oon niin kuin todella pahollani, mutta aika niin kuin hurja juttu. On kyllä. Plus, että nämä ihmiset on säästänyt puolen vuoden vuositulonsa siihen, että ne on lentänyt Suomeen taas. Joo, ja sama pointti on se, että ne on niin kuin hirveän mukava-oloisia ihmisiä. Että kun se on niin kuin hirveän söötteä niin kuin liikkoja, jotka oli kaikki... Niin kuin, se vaan niin kuin näytti hirveän pahalta nähdä, että... Mm. Jotain on oikeasti kusetettu. Aivan. Siis silleen niin kuin suoraan kusetettu. Jengi, ne ei niin kuin itse hiffannu. Mm. Sitten mä olin silleen, että ei, tämä nyt ei valitettavasti pidä paikkaansa, että ei mä voi tehdä asialle mitään. Että et kaikki tietää tuommoista höpöhöpöä. No. Jussi, 6-9. Ei kun siis 6-8. Radio Rockin iltavuoro. Nyt Jussi Kuuskasi.
Radio Rockin iltavuoro. Sun onnea, sun tyytyväisyyttä. Ne on erilaisia asioita. No, ei se ole niin vain yksi sana, joka kattaa sen koko homman. Ainahan se ihminen haluaa lisää. Mitä ikinä se onkaan. Ja ainahan ihminen löytää jotain, mistä voi, mitä voi yrittää petrata. Ville Valo, Jussi Kuusisin vieraana Radio Rockin illassa koko viikon. Radio Rockin iltavuoro ja Jussi Kuusisi. Ma-P, kello 18. Rival Sons, Keep on Swinging. Nyt jatketaan Ville Valon kanssa. Maailma on muuttunut hirveästi. Silloin kun sinä oot aloittanut urasi, niin ei ollut näitä sosiaalisia medioita ja muita. No niin, mutta no, koitan kerrankin olla puhumatta itsestäni koko ajan. Okay. Me, myself and I. Welcome to Jussi Show. No mutta tiedät sä, kun sä teit ekat haastattelut, niin sit sä olit lehden kannessa ja piste. Sit odotettiin kuukausta seuraavaan lehteen. Ja niin kun, vai mitä? Ei silloin ollut mitään internettiä, kun te oot niin kun greatest love songs on tullut. Niin kun, ei, ja samaan se on teille sitten kelat, kun kuitenkin me ollaan äänetty meidän ekat jutut narulle. Ei silloin mitään Pro Toolsia, eikä silloin ollut mitään niin kuin webbejä, eikä ollut tosiaan meillä kännyköitä. Muista sekin. Muista bunkkasin tuossa niin Pietarin kadulla. Niin silloin mä sain ekansa Siemens sen halvan kännykän, niin on sekin joskus 97, 98. Joo. Niin, niin onhan niin kuin asiat muuttunut ihan älyttömästi. Mm. Onko just makeeta musan fanina, jos sä niinku mietit Black Sabbathin seuraamisesta? Haluatko sä lukea niinku joka päivä Geezerin päivityksiä? Ei, mä oon niin, itse hirveän vastaan tota. No vähän sama juttu. Ja mulla on sellainen pulumeininki, että milloin saisi jotain puluja, vois laittaa jotain yksi skrivaa jotain nyt jalkoihin. Aivan. Lähettää niin jonnekin. Että. Maagisuus on kadonnut rock-tähteydestä. Niin, jos ajatellaan vaikka niin levyn tekoa, niin lähtee se mystiikka pois siitä. Että niin et kun kaikki on koko ajan kaikkien saatavilla, niin mun mielestä se on kiinnostavaa. Mä en koskaan digannut, mitä nämä on. No, kaikki nämä, mistä puhuttiin, Twitter ja mitä ne on. Nämä niin kuin toimii fantastisesti silloin, jos sä haluat ottaa niin kytky johonkin sun vanhoihin koulufrendeihin 20 vuoden takaa. Se, niin kuin mä oon ymmärtänyt, että se on niin kuin loistava tapa. Mutta ei ole mun juttuja. Tässä puhuu setäihmiset valoja. Kuusysi. Joo. Ennen ne oli entinen Jupiter. Aivan niin. Mutta musta tuntuu, että levyyhtiöt kiittää ja kuittaa. Ne on iloisia ja onhan toi hieno. Mutta niin. Muistakaa se, että se on se ylisaturaatio, mikä on se, että tuntuu, että kaikki ne paikat on niin kovin tuulisia siellä levyyhtiössä ja muualla. Niin kaikilla on hirveä kiire saada tulosta nopeasti. Mm. Mikä myös meinaa sitä, että kenelläkään ei ole aikaa venaa juttuja tai hioa juttuja. Niin. Niin silloin tulee just tämmöinen tilanne, että nyt on pakko tehdä tätä. Ja meidän on pakko saada tää ulos nyt niinku asap. Mm. Uskon, että noin niinku tavallaan menee niinku ristiin toista kanssa. Aivan. Antaa niiden levyyhtiön ihmisten kelata, mitä kelaavat. Jussi, 6-8. Radio Rockin iltavuoro. Him When Love and Death Embrace. Huhhuh, aikamoisen huikeita teoksia. Koko Himinura pullollaan. Him-viikkoa vietetään vielä huomenna perjantaina ja jutellaan lisää Ville Valon kanssa. Ja jos oikein muistan, niin sunnuntaina uusimme koko tämän viikon jubinat Villen kanssa. Ja mihin kellonaikaan? No en kuollakseni juuri nyt muista. Informoin teitä sitten, kun olen tsekannut ja netistähän nuo löytyy. Katkon jälkeen mennään iltavuoron toiselle tunnille ja kuten muistatte, jokaisella tunnilla soitamme aina viime yön keskiön ensisoitossa ollutta albumia, joka viime yönä oli Soundgarden. Radio Rock. Tallink Silja vaihtaa isomman laivan Helsinki.